matkan teille vaasalaisiin persooniin. Kylähulluiksikin heitä täällä kutsuttiin. Jokainen vai heistä tietyllä tavallaan vaasalaiseen katukuvaan kuului aikanaan. Joulupukki tai snorkkelipappa. Joulupukiksi myös snorkkelipappaa kutsuttiin. Omaan tyyliin pukeutui hän päästä varpaisiin. Suojalasit, sandaalit ja henkselit housuissaan. Kesät, talvet lenkeili hän ilman paitaa vaan. Amiko. No amikolta aina yksi markka puuttui vaan. Tai kaksi, jotta laulukirjan pääsis ostamaan. Kukkelikuu klokkadesivu hän keksi sloganin. Tunnetun hän pummi oli Vaasan kaupungin. Tokio. Oli Tokiolla ollut aika mäihä matkassa, kun Japaniin hän lipun voitti Tarvan kisassa. Matkalle hän sinne oli toki lähtenyt, ellei veneen alle präntölle hän olisi päätynyt. Se kulki muovipussin kanssa, pakkiakin otti vaikka oli eteen kulkemassa. Suojatien viivoille ei suostunut astumaan, liikennemerkki kiertäen hän turvas selustaan. Manoliitto ja seriffi. Oli Manoliitto näöltään kuin Saparallin poika. Sormillansa tähtäili hän tiellä kulkijoita. Oli seriffilla tinaa tähtiä koltit koteloissa. Oppinsa hän saanut oli kansanopistoissa. Hullu Lauri ja Pomppasulo. Potkukelkka suurin päällä maan, ja taskunauristansa katsoi aikaa milloin vaan. Pomppasulo kulki polkkien ja pitkä takki päällä, eihän silloin kukaan katsetansa poskaan käännä. Räkä Erkki ja Tiustia mummo. Jaskan kulmilla päivysti, mällikranteja suustansa suuria syrjeksi. Tiustia mummo käveli melkein tahtiin singeriin, kun käsilaukun kanssa kulki mantrasa hokien. Pikkutiia. Pikkutiia prinsessana kruunaa tämän joukon. Eri eri lailla kurin laittaa kotiloukon. Hän kuvan kaunis teinityttö oli aikoinaan. Miksi vajot näin alas liittyy toiseen tarinaan? Keitä ovat henkilöt, niin vähän tiedetään. Mut kansan suussa tarinat nää jäävät elämään. On lääkäreitä, nyrkkeilijä, viulistikin kai, leskiä ja ehkä joku liian paljon sai.